Pohjimmiltaan kroonisessa väsymysoireyhtymässä taustalla on energiavaje ja erityisesti hapen kautta tuotettu energiavaje, eli aerobisen kapasiteetin heikkous. Ne mekanismit, joiden kautta liikunta kohottaa kuntoa, niin eivät toimi. Eihän tämä voi olla niin, että vanhemmat itse joutuu selvittämään kaikkia, lukemaan kaikkia. CFS kuitenkin on ympäri maailmaa. Tähän on ihan selvät kriteerit, että minkälainen sairaus tämä on, ja on ihan selkeitä hoitovaihtoehtoja. Voin kuvitella, että on niin aika karua sairastaa tautia, jota ei niin tunnisteta sitä, ei tunneta sitä, ei osata diagnosoida sitä, ei osata hoitaa. Sitten olet vielä vähän niin kuin järjestelmän ulkopuolella, niin kyllä se aika rankkaa on varmasti. Tietysti se on itselle ollut järkytys. Jotakin olin kuullut aiemmin, mutta että sitä on tässä määrin tämmöistä kohtelua, mitä ei saisi olla terveydenhuollossa millään muotoa. Sitten jossain vaiheessa oli ehkä parin viikon tauko ollut töissä. Sitten mä menin tallille normaalisti ja sitten niin ei vaan tahti vaan hidastui ja sitten niin ei vaan niin työnteosta tullut mitään. Ja sitten niin kyllähän mä tein hommat loppuun, mutta että se oli aika tuskasta. Ja sitten mä pitkään ajattelin, että mun täytyy vaan yrittää enemmän ja treenata enemmän, ja kunto on niin huono, että mun pitää vaan niin kuin vahvistaa omaa kuntoa, että pitää mennä lenkille ja pitää tehdä enemmän töitä ja kaikkea tällaista. Mutta se ei oikein toiminut sit enää. Krooniselle väsymysoireille on hyvin tyypillistä rasituksen jälkeinen huonovointisuus, eli englanniksi post-exertional malaise, ja siitä tulee tämä sana PEM. Ja tyypillistä PEMille on se, että lievässä tapauksessa se voi aiheuttaa flunssan kaltaisia oireita, nenän tukkoisuus, kurkkukipu, aristavat imusolmukkeet, päänsärky, lihassärky ja lämpöily tai ainakin lämmön tunne. Ja vaikeammassa tilanteessa se voi vaikeuttaa ruoansulatusta, aiheuttaa pahoinvoinnin tunnetta. Se voi aiheuttaa myös sitten masennusta, ahdistusta, unihäiriöitä, joko se, että uni ei virkistä, joutuu nukkumaan liikaa, tai sitten pahimmassa tapauksessa tulee unettomuus, ei pysty enää palautumaan. Työterveyshuollosta vaan sanottiin, että kun en tee fyysistä työtä, niin mä voin olla kuumeisena töissä. Ja jossain kohtaa sitten keho ei enää kestänyt sitä rasitusta ja sitä kuumetta ja hoitamatonta mykoplasmaa. Et siihen asti oli niin kuin tämmöinen potkukelkkailulenkki tai mikä hyvänsä niin kuin reipas lenkki töiden jälkeen piristänyt, mutta se ei niin kuin sitten onnistunut. Sitten kun siinä meni vuosi, niin mä vasta sitten rupesin yhdistämään niitä kaikkia oireita ja sain vinkkiä, että mikä voisi olla sitten. Ja sain tuosta CFS-verkosta sitten sen oirelistan naamani eteen, niin sitten mä luin, että nyt vihdoin täsmää. Mä olin etsinyt ja ihmetellyt kaikkia MS-tauteja ja kaikkea muuta, että mikä nyt on, että kun hyytyy vaan. Ja sitten kaikenlaisia kummallisia asioita tapahtuu kropassa. Niin, että jos et sä nuku, niin sua väsyttää, mutta että sitten taas niin väsymysoireyhtymässä ei meikä vakio vastaus kaikkeen, että täytyy sitten katsoa. Että jos on serkun synttärit, jonne hän haluaisi lähteä, niin edellisenä päivänä hän sanoi, että täytyy nyt sitten katsoa, että mikä on tilanne huomenna. Sen tietää sitten varttia ennen tai puoli tuntia ennen, että pystyykö lähteä vai ei. Siinä vaiheessa mulla oli mun koti oli ihan raivauskunnossa. Et kun mä asuin niin kuin kerrostalossa ylimmässä kerroksessa, ei hissiä. Ja kun mä ton koiran kanssa yritin vaan käydä ulkona, niin se oli sitä, että kun mä kävelin raput alas, niin mä olin jo aivan poikki. Siitähän on yleinen käsitys vaikkapa, että ME/CFS:stä, että siitä ei tiedettäisi aiheuttajamekanismia tai ei tiedetä siitä mitään. Sehän ei ole totta.
Meillä on esimerkiksi, mulla on sellainen 92 vuodelta oleva lääketiedekirja, jonka kannessa on aivokuvia ME/CFS-potilailta, miten liikunta vaikuttaa niiden aivoverenkiertoon. Tämä oli 1992, siitä on aika monta vuotta, mutta jotenkin nämä on jäänyt silleen hirveän unholaan. Pohjimmiltaan kroonisessa väsymysoireyhtymässä taustalla on energiavaje ja erityisesti hapen kautta tuotettu energiavaje, eli aerobisen kapasiteetin heikkous. Sen takana voi olla tietysti useita eri tekijöitä. Pohjimmiltaan energiahan tuotetaan sitten siellä mitokondrioissa. Nämä virukset usein myös hyökkäävät mitokondrioiden kimppuun ja sitä kautta myös on ymmärrettävää, että miksi virustaudit saattavat laukaista tämmöisen tilanteen. Virustaudithan jokaisella laukaisee tämän tilanteen, mutta terve ihminen palautuu siitä, mutta jos on taipumusta ME/CFS:ään, niin silloin se palautuminen voi jäädäkin kesken, eli oireet voivat jäädä pitkäkestoisesti päälle. On mietittävä tarkkaan, teetkö sä tänään ruokaa, käytkö sä huomenna kaupassa, milloin sä imuroit, milloin sä tiskaat. Et ne on jo semmoiset ihan maksimirasitukset, mitä joutuu sitten vielä tauottaa ja katsoa eri päiville, että samana päivänä ei voi kaikkia tehdä missään nimessä. On tullut paljon uutta teknologiaa, on näitä esimerkiksi tämmöisiä metabolomisia testejä, että ihmisen metaboliaa voidaan hirmu tarkasti, voidaan katsoa yllättävän paljon, mitä siellä kropassa tapahtuu, niin sitten on havaittu, että siinä on todella paljon poikkeavuuksia. Ja se, mikä ongelma on PEM-oireissa, on se, että se ei ole tavallista uupumusta, vaan se on elimistön kokonaisvaltainen reaktio sille, että elimistön energiataseet eivit riitä. Ja miksi se on niin kokonaisvaltainen, niin se johtuu siitä, että autonominen hermosto, erityisesti sympaattinen hermojärjestelmä, niin huolehtii jokaisen solun energiasaannista. Ja silloin kun meillä on pulaa energiasta, niin silloin sympaattinen hermojärjestelmä päättää, mitä toimintoja otetaan pois käytöstä, jotta energia säästyisi. Kaikkein eniten energiaa elimistössä kuluttaa aivot, ruoansulatus ja immuunipuolustus. Joten PEM-oire ei ole sellainen, että kun se tulee, niin siitä sitten nukutaan ja levätään ja toivutaan, vaan se aiheuttaa kokonaisvaltaisen häiriön elimistön energiajakelussa ja siitä toipuminen voi kestää päiviä, viikkoja, jopa kuukausia. Aika usein mä kuulen kysymyksen, että voisikohan mullakin olla toi, kun väsyttää niin kauheasti. Niin sitten mä kyllä esitän tarkentavia kysymyksiä, että onko nyt näitä ja näitä oireita, koska se väsymys ei ole semmoinen perusarjessa niin kuin merkittävä oire. Ihan kuin olisi 40 asteen kuume ja megaluokan krapula samaan aikaan. Ja sitten mä tiesin vielä siinä vaiheessa, se pahenee vielä siitä, että se niin kuin pari päivää sen jälkeen oli vasta se pahin olo. Kroonisen väsymysoireyhtymään ja sen diagnostiikkaan täytyy suhtautua vakavasti, koska se on vakava sairaus. Silloin kun se varsinkin kroonistuessa ja pitkittyessä, se aiheuttaa monia huomattavia ongelmia. Siis kerta kaikkiaan toimintakyky voi mennä, potilaat saattaa menettää ja usein menettääkin työpaikkansa ja työkykynsä ja vakavimmillaan henkensä. Eli tähän liittyy myös huomattava suisidivaara, joka on 5-6 kertaa suurempi kuin samanikäisillä muilla ihmisillä. Eli se on vakava sairaus. Mun mielestä CFS on harhaanjohtava nimi. Perustelen sen sillä, että nauroin itsekin, kun kuulin koko nimen ensimmäistä kertaa. Krooninen väsymysoireyhtymä. Mitä se kertoo ihmisille? Että vähän väsyttää. No ei väsytä. Ehkä suomenkielinen sana olisi hyvä, että rasitusintoleranssi olisi niin kuin se, mikä kuvaa hyvin tätä sairautta. Eli ihan kaikki pienet normaali arkiaskareetkin vie niin kuin täysin sun toimintakyvyn. 50-60-luvulla käytettiin tätä termiä myalginen enkefalomyeliitti, joka siis viittaa aivojen ja selkäytimen tulehdustilaan. Mutta sitten 80-luvulla oli semmoinen tunnettu epidemia Yhdysvalloissa, jota sitten tämä Yhdysvaltain terveysvirasto CDC lähti tutkimaan.
Ja siinä vaiheessa se jotenkin katosi se yhteys tähän myalgiseen enkefalomyeliittiin ja niihin lukuisiin epidemioihin. Ja sitten 1980-luvun lopussa syntyi tämä nimi krooninen väsymysoireyhtymä, joka kuulostaa toki ihan erilaiselta kuin myalginen enkefalomyeliitti. Ja siinä vaiheessa avautui sitten myös hyvä väylä näille vakuutuslääkäreille alkaa tutkia tätä tämmöistä vähän hömpän kuulosta sairautta. 1980-luvullahan myös käytettiin lehdistössä termiä juppiflunssa, että se tietysti kertoo omaa kieltään, että kelle tämän sairauden luultiin tulevan, että se tulee vaan tämmöisille jupeille, jotka ylirasittaa itseään. Myalginen tarkoittaa lihaskipuja ja sitten enkefalomyeliitti on aivojen ja selkäytimen tulehdusta. Tätä nimitystä on kritisoitu sillä, että ei ole osoitettu, että aivoissa tai selkäytimessä olisi jotain tulehdusta, paitsi aivan viime aikoina ollaan pystytty kuvantamaan aivojen gliasolujen reaktio, jota voidaan pitää eräänlaisena tulehdusreaktiona aivoissa. Se ei kuitenkaan ole sellainen tulehdus, joka hoituisi kortisonilla tai aspiriinilla tai näillä tulehdusta lievittävillä kipulääkkeillä, vaan kysymyksessä saattaa olla tulehdusreaktio energiapulalle tai aivojen hapenpuutteelle. Varmasti tulevaisuudessa nämä kuvantamistutkimukset, muun muassa PET-tutkimukset, voisivat avata enemmän tätä, että onko siellä taustalla tämmöinen samanlainen aineenvaihdunnan häiriö, mitä elimistössä muualla tapahtuu. Sitten siellä on myös mukana niitä lääkäreitä, jotka tutkii ja ei löydä mitään ja sanoo, että siitä vaan nyt pitää reipastua ja ylös ja ulos ja kyllä se siitä. Ja kyllä se aika loukkaavaa on, kun semmoista joutuu kuuntelemaan sitten tuolla noin, että ei tässä mitään, että nyt on testin tulokset niin huonot, että tämä aerobinen kunto on tosi huono, että nyt pitäisi vaan päästä liikkeelle. Ja kyllä mä sen tiedän, me ollaan tiedetty se 3 vuotta, että näin pitäisi olla, mutta kun ei pysty, niin se ei niin kuin paljon auta. Virkamiehille se tietysti sitten on ehkä tekosyy olla niin kuin tunnustamatta koko juttu, kun on kyse oireyhtymästä, se on vaikeaa. Tätä ME-CFS-sairautta on pitkään pidetty psyykkisenä sairautena, mutta viimeaikaiset tutkimukset ovat vahvasti antaneet viitteitä siitä, että taustalla on fyysisiä mekanismeja. Itse katson, että autonominen hermosto, vaikka ei ehkä ole syypää tähän sairauteen, niin sen pettäminen on sitten se, joka tekee tästä sairaudesta näkyvän. Eli itse asiassa sympaattinen hermojärjestelmä pystyy aika pitkään peittämään näitä ongelmia, kunnes sitten lopulta murtuu ja sitten nämä oireet tulevat esiin. Monenlaisia sairauksia on historiassa. Niitä on tulkittu, että ne on jotain nykynäkökulmasta yliluonnollisia, ne on ollut uskonnollisia, jonkinlaisia kirouksia tai jotain tällaista. Et esimerkiksi epilepsia. Se on hyvä esimerkki sellaisesta, mikä tosi pitkään nähtiin jonkinlaisena niin kuin henkien riivauksena. Ja epilepsiallahan on ollut tosi huono maine, että sitä on niin kuin, se pitkään esti esimerkiksi maahanmuuton moniin maihin. Sen perusteella saatettiin tehdä sterilisaatio, mikä nykyään vaikuttaa tosi kummalliselta. Kroonisen väsymysoireyhtymän kannalta ja miksei muidenkin sellaista häiriöitä, joita me kutsutaan toiminnallisiksi, niin oma näkemys on aika lailla mennyt siihen suuntaan. Aikaisemmin silloin nuorempana neurologina tai nuorempana psykiatrina pidin näitä aika psykiatrisina häiriöinä ja se jäsensi sitä. Niitä oli helppo jäsentää psykiatrisen tautiluokituksen mukaan ja sieltä löytyy koodeja näille. Mutta sitten kun näitä ihmisiä kohtaa ja potilaita hoitaa, niin se psykiatrinen puoli ei todellakaan selitä tätä. Väitän myös, että se somaattinen puolikaan ei selitä tätä. Tai jotain siltä väliltä, tämä on vähän uuden tyyppinen, vaatii ihan uudenlaista ajattelua. Tietysti meiltä lääkäreiltä, mutta ehkä sitten laajemminkin. Ja tutkimustietoa tulee tietysti lisää, pitää olla nöyrä sen edessä, mitä se kumuloituva tieto tuo tullessaan. Ja samalla suhtautua kyllä sitten siihen tietoon vähän varauksellisestikin ja kriittisesti. Nykyään Suomessa ei hirveästi haluta puhua esimerkiksi, ei haluta käyttää termiä vaikkapa luulosairaus tai psykosomaattinen, vaan sanotaan, että on toiminnallinen häiriö.
Ja sitten usein sanotaan, että niin, eihän me väitetä tätä miksikään psykologiseksi ongelmaksi, vaan se on toiminnallinen häiriö. Käytännössä se on kuitenkin aika pitkälle sama väite, että toiminnallinen häiriöhän tarkoittaa, että ei ole mitään elimellistä. Joo, eli olen tässä oman terveen elämäni yhteydessä tutustunut myös tämmöiseen sairauteen kuin CFS-ME. Ja itse näkisin, että ehkä parhaiten sitä myös kuvaa tämmöinen kuin SAID, joka on tämä systemaalinen rasitusintoleranssi. Eli puhutaan semmoista, että tosiaan että ne ihmiset kokee fyysistä tai psyykkistä rasitusta, niin he kokee sen jälkeen romahduksia. Mutta se huonoin puoli, mikä siinä asiassa varmaan on sitten, että usein nämä ihmiset sitten, kun ne on sairaita, niin he putoaa myös tämmöiseen taloudelliseen ahdinkoon, joka he joutuu hakemaan tukea sitten meidän viranomaisilta, eli pääasiassa myös Kelalta, puhutaan perustoimeentulotuesta ja tämän tyyppisistä avustuksista. Ja sitä olettaisi, että Suomessa nämä asiat olisivat hyvin selkeitä ja perustuisi perustuslakiin, ihmisoikeuksiin ja tasa-arvoisuuteen, mutta että kyllä järkyttävää nähdä, että tässä 2 vuotta avustanut erityyppisiä ihmisiä tämän sairaan osalta, niin se on aikamoista taistelua. Ei voi olla niin, että potilaat on toimintakyvyttömiä, mutta ikään kuin puuttuu joku sellainen diagnoosi, jonka perusteella sitten ei saakaan tiettyjä tukia ja toimeentulo on hyvin tiukilla. Että kyllä tähänkin täytyy saada konkreettinen muutos. Kyse on inhimillisistä ihmisistä ja heidän toimintakyvyn ja työkyvyn menetyksistä. Ja sehän se on se ratkaiseva, mikä pitää olla ytimessä silloin, kun mietitään, että mitä kaikkia tukia potilas ja hänen läheisensä tarvitsee. Sitten taas tämä, että evätään työkyvyttömyystuet vedoten sillä, että kyseessä on toiminnallinen häiriö, joka ei aiheuta mitään niin kuin vakavaa työkyvyttömyyttä. Tämmöisiä päätöksiä lausuntoja tulee ihmiselle, joka ei pääse sängystä ylös. En julkiselta puolelta ole saanut minkäännäköistä apua, eikä kukaan lääkäreistä valitettavasti ole edes perehtynyt eikä tietoinen tästä sairaudesta. Jos sairas ihminen joutuu itse opiskelemaan omasta sairaudestaan Suomessa, niin aika huonossa asemassa ollaan kyllä. Oma lääkäri, joka mut on nähnyt silloin, kun mä oon ollut hyvässä kunnossa, niin kun suht terve, tietää tilanteen ja sillain on uusinut kaikki reseptit, mitä tarvii ja niin kun suhtautuu ihan hyvin. Ja sitten taas erikoissairaanhoitoon ei mene lähetteet oikein läpi. Et silloin huonona kesänä tosiaan, kun mun syöminenkin oli tosi heikkoa, niin silloin meni lähete neurologian polille läpi. Mutta sitten neurologin kanta on se, että kaikki on aivoperäistä, eli korvien välissä. Ja neurologi ei ota huomioon edes lääkelistalta noihin CFS-oireisiin määrättyjä lääkkeitä. Mutta siellä on sitten niin kuin ollut jonkun aikaa sitten ihan muissa asioissa hoitoseuranta. Eli mulla on ollut aivoinfarkti, joka myöskin jäi CFS:n takia suorastaan niin kuin tutkimatta silloin, kun se oli päällä. Et siitä löytyi jälki sitten jälkikäteen, että tämmöisiäkin kokemuksia on. Mun mielestä on aika kummallinen ajatus, että ihminen voisi aiheuttaa sen, että aivoverenkierto, että niillä potilailla on samanlaiset aivoverenkiertoprofiilit keskenään, mutta sitten ihan erilaiset kuin terveillä. Tai vaikkapa hapenottokyky ja tämmöiset, niin kuin mitä mitataan liikunnan yhteydessä, että miten ne voisi sitten muuttua näillä kaikilla samaan suuntaan, niin olisi se aika kummallinen väite mun mielestä. Lääkehoitoja ollaan alettu vähentämään, ja joka on ihan perustuslaissa, niin kuin on määritty ihmisille kaikki ihmisoikeudet, ja Suomen perustuslaki on hyvin tarkkaa, myös terveydenhuollonkin puolta määrittelee tietyt palvelut, jotka kuuluu kaikille ihmisille.
Ja yksi asia on myös tasavertaisuuslaki, että miksi joltain ihmiltä kysellään sitten näitä asioita niin tarkkaan, mitä muuta kysellään, muuta sairausryhmiltä. Joka päivä meillä on potilaat ja heidän läheisensä omaisensa käsillä ja silloin täytyy tarjota sitä parasta apua ja hoitoa, mitä lääkäreillä ja hoitohenkilöillä ymmärryksessä on. Eli oireita täytyy hoitaa ja myös sitä toimeentuloa, sosiaalipuolen asioita pitää hoitaa ihan päivittäin. Et ei voi ajatella niin, että meillä tulee kuukausien tai puolen vuoden päästä jotakin ulos tämmöisiä linjauksia, vaan se hätä ja avun tarve on ihan päivittäistä. Ja niin kuin me tiedämme, että Ruotsissa ja Norjassa tilanne on ihan erilainen. Suomessa myös yksityispuolella on saatu hoitoja, joihin joillakin on varaa, mutta ei hoito Suomessa saa olla euroista ja varallisuudesta kiinni, vaan kyllä näitä hoitoja, jotka ainakin oireita lievittää ja toimintakykyä parantaa, niin pitää pystyä ja pitää tarjota myös julkisella puolella. Mä oon kärsinyt 5-vuotiaasta asti CFS:stä ja sitä ei ollut diagnosoitu vielä silloin, mutta joka tapauksessa. Ja silloin jo niin kun vanhemmat joutuu vetämään mua esikoulun pulkalla ja mä en pärjännyt koko päivää siellä ja väsyin nopeasti ja uuvuin todella pahasti. Alkoi kipuja olla jo silloin, ei kovin pahana vielä silloin. Et sen mä vaan muistan, että Timo alkoi sanoa, että hän ei jaksa mennä kouluun. Ja alkoi tulla nyt poissaoloja ja sitten se 2015 kesä oli sellainen, että mä jotenkin ajattelin, että ei kukaan lapsi halua olla menemättä Linnanmäelle tai vesipuistoon tai mihinkään kivaan. Ja sitten sen jälkeen se koulu ei lähtenyt oikein enää kulkemaan. Veikalla tuli semmoista jotain vaikeaa tehdä läksyjä ja tosi työlästä. Siis saattoi tuntikausia mennä yksinkertaisten muutaman aineen läksyjen tekemiseen illalla. Niin Veikka silloin sit niinku alkuun kyllä sit aloitti koulun, mutta sitten siinä niinku aika nopeasti sit tuli se tilanne, että ei hän jaksanut sit koulua ollenkaan käydä. Ja tosiaan oli sit todella väsynyt, ei hän oikeastaan päässyt sit edes sängystä enää niinku ylös. Mutta niin se vaan meni, että niin kun alakoulu, 6. luokka kevät, niin Veikka taisi käydä yhtenä päivänä koulussa, kävi hakemaan koulusta niin kuin päästötodistuksen keväällä. Ja ei pysty menemään kouluun. Sanoi, että haluaisi mennä. Silloin kun pääsi sinne kouluun, niin kuormittuu siitä metelistä ja alkoi yleistyä myös tämä päivällä nukkuminen. Siis Veikka saattoi nukkua normaalit yöunet ja iltapäivällä täysin sikiunessa. Ihan tajukankaalla, millään et saa hereille, aivan veksi. Sä nukuit alkuun se ekan vuoden ehkä 20 tuntia vuorokaudessa. Ei, ajateltiin, että murrosikä nyt alkaa. Että murrosikira alkaa, niin sitten on niin väsynyt, että siihen kuuluu semmoinen väsymys. Esimerkiksi koulumatkat saattaa olla tämmöiset, että mä keskelle matkaa olin tehnyt majan sen takia, koska mä tiesin, että mä uuhadan siinä kohtaa. Niin kuin just, että miksi mä en jaksa aamulla lähteä, että miltä niin kuin tuntuu. Ja sitten on ehdottanut sellaista just, että tulisi joku täällä käymään ja herättämässä. Ja yhden kerran tulikin, mutta ei se sinänsä niin auttanut. Sitten ne suuttui siitä ehkä vielä enemmän, mutta niin. Sitten ne on niin just sitä mieltä, että jos vaan yrittää kovasti, niin sitten pääsee kyllä nousemaan ja kouluun. Tai jos niinku yrittäisi tosi kovaa joka päivä, niin sitten pääsee kyllä ihan helposti kouluun. Miten sä oot itse siitä mieltä? No mun mielestä se ei kyllä ole siitä yrittämisestä. Tai voisi ehkä vähän olla siitä kiinni, mutta silloin kun ei oikeasti jaksa, niin sit ei se yrittäminen siihen sinänsä auta. Sitten yleensä, jos mä menen niinku sellaisena viikkona silloin, kun mä en just jaksa, niin sitten siinä kestää varmaan vielä pidempään, että mä sitten taas jaksaisin päivän käydä koulussa tai sellaista niin seuraavaksi. Mutta ei se siellä HUSissakaan sitten selvinnyt se asia,
Että jossain vaiheessa mun tuli itse sellainen olo, että on selvittävää, että nyt me mennään vaikka mihin privaattipuolelle jollekin lääkärille, joka selvittää, että mikä tällä pojalla oikein on. Ja sitten yksi nuorisolääkäri sen jotenkin niin kuin sanoi, että hän on nähnyt tämmöisiä aikaisemminkin ja hän on ihan varma. Se taisi sanoa jotenkin, että mä oon 100% varma, että tämä on uupumusoireyhtymä. Sen mä muistan, kun me käveltiin siellä tulos. Mä olin niin helpottunut. Että me ei ollakaan siis hulluja, en minä eikä lapseni. Että täällä on ihan selkeästi diagnoosi. Pahinta on se epävarmuus, kun ei tiedä, että mikä on, miksi, mistä tämä johtuu, mitä tämä on. Sitten saa jonkun diagnoosin ja löytyy niin kuin selitys ja sitten voidaan niin kuin hoitaa tai sopeutua tai huomioida nämä asiat ja mennä niin kuin elämässä eteenpäin. Muistan silloin, kun ollaan sinne, ei nyt ihan kantaen, mutta niin kuin todella, niin kuin, että kun on pitänyt sinne lääkärin vastaanotollekin mennä, niin että se on ollut ihan äärettömän työlästä niin kuin yleensäkään niin kuin päästä sinne, että hän niin kuin jaksaa lähteä mihinkään. Ja kun on oltu siellä lääkärin vastaanotolla, niin Veikka on puoliksi nukkunut, että hän on niin kuin käpertynyt siihen tuolille. Ja Tutkimusten perään poissulkevaa diagnostiikkaa, että suljetaan pois se, että ei ole sitä ja suljetaan pois se, että ei ole tätä ja suljetaan pois, että ei ole tota ja jäljelle jää ei mitään. Ja se tässä on niin kuin kaikkein hankalinta, että kun lapsella on selkeät oireet, totaalinen uupumus, väsymys, kyvyttömyys lähteä niin kuin liikkeelle ja tehdä asioita ja sitten kuitenkin kun sen lapsen tuntee ja näkee, että hän haluaisi, mutta ei pysty. Psykiatri sitten jollain tavalla rupesi kyllä myöskin sit ymmärtämään, että Veikka oikeasti, niin kun, että tässä on kyllä jotain muutakin kuin tätä psyykepuolta. Hän oikeastaan sitten ensimmäistä kertaa niin kun heitti ilmaan, että hän sanoi ääneen tämmöisen krooninen väsymysoireyhtymä. Mä luulen, Timppa, että se menee sen takia sulla tosi helposti näin ylös alas se vointi. Kun siinä on koko ajan jotenkin ehkä semmoinen koulunkin paine, että jos sä olisit kuitenkin vielä 2 tuntia enemmän, kun sä oot tänään virkeä. Ja jos sä sit vielä huomenkin tekisit siitä matikasta vielä sen yhden tehtävän. Ja sit sä yrität ne kaikki ja sitten tulee aina se suuri romahdus. Nyt kun tuo lastensuojelu on täällä kuitenkin käynyt, koulu on tehnyt ja sairaalakin teki lastensuojeluilmoituksia, kun ei käy koulua. Ei käy koulua, ihan hirvittävä tilanne. Ja se onkin tietenkin, kyllähän kouluun pitää käydä, se on ihan selvä. Ja sanoin, että voitteko te auttaa meitä, että jos te vaikka kävisitte täällä 3 kuukautta, niin te näkisitte, että minkälaista se arki on. Ja musta tuntuu, että se on se, mikä siinä auttoi. Sitten kun ne kävi täällä ja tajusi, että ei ne saa yhtään sen paremmin Timoa hereille kuin minä, niin sitten loppui se ehkä sellainen niin kuin jotenkin jupina siitä, että miksi ei käy koulua tai miksi tuo äiti ei nyt saa sitä hereille. Keksityn mahakivun takia voi olla pois koulusta päivän tai 2 tai jäädä makaamaan sänkyyn jonkun kerran, joskus päiväksi, jonkun viikon ajaksi, ei vuosiksi. Mielestäni huono tekosyy ja ammattitaidottomuutta, jos niin kuin sellaiseen lähtee. Niin, kyllä se kohtelu välillä on ollut aika hurjaakin tuolla ihan yliopistosairaalassakin, että mä oon monta kertaa kysynytkin sitä sairaalasta, että hetkinen, että Timolla on myös synnynnäinen sydämen rytmihäiriö. Ja siellä puolella ei kukaan kertaakaan kysynyt, että kuka teidän sosiaalityöntekijä on tai onko tässä lastensuojelu mukana. Että mitä eroa tällä sairaudella voi niinku olla? Hänen tapauksessaan psykiatri on tehnyt kaikkein suurimman työn. Hakeen ihan oikeasti. Mä oon vaatinut, että ettikää mikä siellä mättää. Ei ole löytynyt. Kiemurtelua ja ei tämä nyt meille kuulu, emme me tiedä, ei meillä ole resursseja, etc. Mistä niin kuin näkyy suoraan, että ei tiedettiin asia, mutta ei haluttu puuttua. Tuntuu, että tässä asiassa on tosi yksin. Eli kun ajattelee, että jos sun oma lapsi sairastuu, niin tavallaan semmoinen oletusarvo kuitenkin tuntuu, että olisi niin kuin se, että ensinnäkin, että hoitava taho kertoo, että mitä sun lapsi sairastaa ja minkälaista hoitoa siihen voidaan antaa. Tai
minkälaisia asioita, mistä sä voit niin kuin etsiä tietoa tästä asiasta. Ja tämän tyyppisiä asioita ei kuitenkaan niin kuin oikeastaan tämän sairauden tiimoilta niin kuin hoitotaholta oikein pystytä antamaan. No itse asiassa tähän potilasryhmään liittyen kansainvälistä tutkimusta, jos kuinka paljon jo saatavilla. Mutta lääketiede ei olisi koskaan kehittynyt niin kuin tähän pisteeseen, jos aina olisi ensin odotettu tutkimustulokset. Että sehän on nimenomaan, lääkäri tekee ydintyötään, kun tekee potilaan ja potilaan läheisten kanssa ja suunnittelee sitä hoitoa eteenpäin. Ja saa potilaita palautetta, että auttaako se. Jos ei auta, sitten mietitään jotakin muuta. Että tämä on ihan ytimessä olevaa peruslääkärin työtä. Ja minusta se pitäisi saada tämän päivän käytäntöön myös yliopistosairaaloista. Ei voi ajatella niin, että jos ei ole vielä ikään kuin omaa tutkimustulosta käytettävissä, niin sen annetaan niin kuin kahlita lääkäreitä ja hoitolinjauksia. Että siitä huolimatta pitää hoitaa potilaita. Ja ajattelisin kyllä, että, ja toivon mukaan näissä keskustelussa saisimme ihan niin kuin nopeita linjausten muutoksia niin, että niin lasten puolella kuin aikuisklinikoiden puolellakin niitä hoitoja ruvettaisiin tarjoamaan paremmin. Ja tietysti siinä rinnalla toivon, että sitä seurantaa tehtäisiin tiiviisti ja näitä tutkimuksia viiveettä myös aloitetta, jotta sitten saataisiin myös mahdollisimman paljon omaa tutkimustulosta. Esimerkiksi minulla on näitä hoitoja erilaisia, jotka pikkasen auttavat yksi kerrallaan, mutta kun näitä pystyttäisiin yhdistämään niin kuin järkevästi siten, että potilas itse kokee niistä apua, niin minä uskoisin tämä kokonaisuus plus se ystävällinen asenne. Näillä olisi todella suuri merkitys. Aika monen sairauden kohdallahan kyse on ollut siitä, että niihin on löytynyt esimerkiksi labrakokeita tai esimerkiksi MS-taudin kohdallahan magneettikuvaus oli se mullistava, että silloin tämä sairaus olikin yhtäkkiä objektiivisesti olemassa. Niin ne on aina ollut, että sitten kun tulee tämä testi, niin silloin se sairaus on oikeasti olemassa. Ja tietysti sitten niin kuin ME/CFS:n kohdallahan kyse on siitä, että siihen ei ole mitään yhtä testiä. On hyvin vaikea ymmärtää, että voisi olla sairaus, jossa liikunta nimenomaan pahentaa oireita. Ja ME/CFS-sairaudessa on juuri kysymys siitä, että ne mekanismit, joiden kautta liikunta kohottaa kuntoa, niin eivät toimi. Ja sitten jos ei pääse riittävästi lepäämään sen rasituksen jälkeen, tulee uusi, vaikka vähän lievempi. Vaikka tämmöinen kaupassa käynti tai mikä tahansa, niin se sitten niinku, se tulee pienemmästä ja pienemmästä ja pienemmästä aina se huonovointisuus. Ja sitten se niinku kestää kauemmin ja se aina kumuloituu. Sit, jos se pitää levolla, millään muulla se ei katkee. Lepo. Silloin kun on kysymyksessä PEM-oire, niin silloin juuri rasituksen lisääminen ei kohota kuntoa, vaan päinvastoin heikentää sitä. Ja potilaiden tulisi ymmärtää, että tällaisessa tilanteessa nimenomaan rasituksen suhteuttaminen voimavaroihin on se keino, jolla päästään tasapainoon. Se on ensin se ihan hirveä vastustus, että ei näin voi olla. Ja sitten kun niin se olo vaan huononee, sitten on pakko. Ja sitten löytää sen oman rasitusikkunan, jonka sisällä opettelee pysymään. Ja sitten se olo alkaa tuntua siedettävältä. Se ei ole välttämiskäyttäytymistä, vaan se on sitä sopeutumista. Ja mistä kaikesta joutuu luopumaan sillä aikaa sitten, niin ei kukaan sitä vapaaehtoisesti tee. Tuntuu todella takapajuiselta, että sitten Suomessa ollaan yhä jumittuneita tähän, että no lisätkää liikuntaa ja psykoterapiaa, kun muualla tutkitaan sitten solujen aineenvaihduntaa. Niin vähän voisi Suomikin päästä tähän suuren maailman tasolle ja alkaa tehdä biokemiallista tutkimusta ja biolääketieteellistä tutkimusta. Siinä vaiheessa, kun mä huomasin, että nyt on niin kuin jotain pielessä ja sitten kun kerran kokeilee, että se vanha keino, vaikka lenkille lähtö, että kun se ei toimikaan, niin pitäisi uskoa kerrasta. Ei kannattaisi niin kuin hakata päätään seinään ihan loputtomiin. Et mäkin vedin sitten niin överiksi, että mä tän vielä ja sitten mä en enää tämän jälkeen tätä enää ikinä.
ihan kaikkea ei tarvitsisi niin kuin sitten sen takia, että on kivaa ja että koska haluaa tehdä. Haluaisitko sä olla terve? No joo, kyllä. Mitä sä haluaisit tehdä, jos sä heräisit huomenna terveenä? No en mä tiedä, ehkä mennä pelaa jotain koripalloa tai jotain. Tai sitten ihan niin kuin silleenkin, että kävisi joka päivä niin kuin koko päivän koulussa silleen. Miten kaverit just käy niin kuin tietenkin.